Kun mä tulin tähän organisaatioon, niin liikevaihto oli laskenut jo muutaman vuoden ajan ja kannattavuus oli heikkoa. Tämä on varmaan yksi isoimmista haasteista, joita olen kohdannut urallani. Toisaalta mä ymmärrän, miksi toimitusjohtaja luottaa minuun. Onhan mulla varsin pitkä kokemus tästä alasta, jota voin hyödyntää. Ja niitä oppia, jotka ovat toimineet muuallakin. Ja kyllä se aika nopeasti mulle kirkastui, mitä täällä pitää tehdä. Keskeisintä on nyt uusien asiakkaiden hankkiminen, joka me ratkaistaan nostamalla aktiivisuuttamme. Sekä nykyisistä asiakkaistamme kiinni pitäminen, joka me ratkaistaan parantamalla laatua. Mutta musta johtaminen, ei se ole vain ympärillä roihuavien tulipalojen sammuttelua. On tärkeää muodostaa näkemys siitä, millainen muutos pitkällä aikavälillä täällä tulisi saada tehtyä. Eli missä me halutaan olla 5 vuoden kuluttua? Mikä on meidän tavoite? Nähdäkseni keskeinen trendi meidän toimialalla on, että asiakkaat ovat siirtyneet ostamaan tuotteiden asemesta kokonaisvaltaisempia palvelukokonaisuuksia. Mä olen viime kuukausina kovasti koittanut saada johtoryhmäläisemme tajuamaan, että olemme tässä suhteessa takamatkalla joihinkin kilpailijoihimme nähden. Se on heille niin kuin uudenlainen ajattelutapa. Mä haen näkökulmaa myös siksi, että kylväisin ihmisten mielen sen ajatuksen siemenelle, että jokaisella on jotain tärkeää annettavaa. Että strategiassa ei ole kyse mistään johtoryhmäläisten kabinettikeskusteluista. Mä siis oikeasti uskon, että pysyvä kilpailuetu kumpuaa ihmisistä ja kulttuurista. Se on mun ohjaava periaate. Että millainen ympäristö me halutaan luoda tästä organisaatiosta meidän ihmisille. Ja kuinka se voi toimia kilpailuedun lähteenä. Jos me ei onnistuta muuttamaan meidän sisäistä kulttuuria, niin ei me pystytä muuttamaan tätä organisaatiotakaan niin, että me tarjottaisiin asiakkaille kokonaisvaltaisempaa palvelua.